Mutta sitten on tuttu askel. Onko siinä Punakonen ja Aleksi Niemi? Ei. Siinä oli Einari Heinaro ja Helsingin suunnistajien kakkosjoukkue. Kyllä, vahva aloittaja. Sitten Florian Pritse, nuori Lyksin suunnistaja. Lapua Virki ja Sampo Sankelo. Siinä Aleksi Niemi ja Tampereen Pyrimö. 9 sekuntia kärjestä. Kova on vauhti kärkimiehillä. Kädet pitkänä. Ei saa yhtään antaa siimaa enää tuohon jonoon. Siinä on sitten Lapua Virkiä. 1.31 Anton Sankelo. Siinä hienosti Naavi Joonas Ahola pystyy tässä ihan viimeisen mäen rypistyksessä nostamaan itsensä ihan tuohon terävimpään kärkiletkaan tai sen häntä. Kun 21 joukkuetta on saatu tähän viimeiseen vaihtoon. Ja kyllä Lapua Virkiä sieltä keräsi eniten ääniä. Ian Strahe pääsi lähelle. Vanha kehäkettu Fagerlund oli siellä yleisön kakkossuosikki. Ja Lapua Virkiän Sankeloa sieltä sitten kohta tavoittelee Anna. Ja katsojat valitsivat seutukunnan joukkueen haastatteluun ja siellä on Anton Sankelo Lapua Virkiästä valmiina. Annan mikrofonin ääressä, joten olkaapa hyvä. No niin, meillä oli tuolla Viestiliigan lähetyksessä kysymyksenä, että mikä seutukunnan joukkue otetaan ja tässä sinulle suurena yllätyksenä se oli Lapuan Virkiä eli Anton Sankelo. Kerro vähän kokemuksia, millaista oli juosta vauhdikasta Viestiliigaa täällä Santavuoressa? No, oli kyllä mukavaa, että pääsin Sampo tuli hyvin avausosuuden ja pääsin siitä hyvään letkaan ja meni kyllä tosi hyvin reissu, mutta viimeisessä hajonnassa kävi vähän huono tuuri, että olin siinä letkan viimeisiä ja mulla oli sitten sattu vielä pisin hajonta siinä, niin jäin sitten ikävästi, ettei päässyt Toni Antti ihan muiden kantaan tuohon lähtemään, mutta vahva luotto, että Toni Antti tulee hyvin sieltä kuitenkin. No pidetään Toni Antille peukkuja ja koko te joukkueelle onnittelut. Tähän mennessä mennyt hienosti. No niin, hyvä näin. Tästä on hyvä jatkaa.